on Tringan jokavuotisen määrityskilpailun purun aika. Purkua on tekemässä Jukka Hintikka ja Thomas Svaan. Ja käydään läpi kuvat ja katsotaan, mistä ihmeestä ne oikein tuntee. Kisaa pidettiin kohtuullisen vaikeana, mutta joukossa oli tuttuun tapaan, oli helppoja kuvia ja vaikeita kuvia. Montako paperia palautettiin? 10 palautettiin paikan päältä ja sitten 3 lisäksi etäosallistujilta. Eli vähän osallistujia, mutta senkin laadukkaampia. Ei siinä mitään. Aloitetaan. Ensimmäinen kuva. Siinä on melko pitkäjalkainen pikkulintu katsomassa poispäin ja näyttää meille kaunista pyrstöä alapintaansa. Tästä linnusta veikattiin Siperian uunilintua, ruskouunilintua, kivikkosatakieltä ja sinirintaa. Mites me lähdetään tätä kuvaa purkamaan? Siinä meillä on tommonen pikkulintu pyrstö pystyssä. Ainakin noin tuo lämpimänvärinen pyrstö alapeti höyteen seutu voisi viedä noihin uunilintujen suuntaan, mutta niillä molemmilla pitäisi olla aika pyöreä pyrstö ja lisäksi muutenkin mittasuhteet ja värimaailma ei oikein niihin istu. Tämä uunilinnukstaan tämä olisi aika pitkä ja paksujalkainen. Jep, just näin. Ja sitten toi Irania eli kivikkosotakieli, niin sillä ei olisi sillä olisi aika valkoiset noi pyrstön alapeitihöyhenet ja alaperä, että se tommonen lämmisävy on sitten enemmän siellä kupeella. Ja sitten jos katsoo tarkkaan, niin siinä ruumiin oikealla puolella näkyy oikeastaan linnun pää. Siinä näkyy valkoista silmäkulman juovaa ja tuommoista viiksiä, esiviksijuovaa ja siinä on sinirinnan pään kuviot. Sinirintahan se siellä, kuten tuosta ratkaisukuvasta paljon selvemmin tietenkin näkee. Eli sinirinnalla aloitettiin. Kakkoskuva. Meillä on, onkohan toinen joku kiiltolehtipaju tai joku vastaava. Sen oksalla istuu hysy, josta ei näy oikeastaan kuin vähän siipeä ja pyrstöjä. No, on siellä jalkaa ja muutakin näkyvissä. Tästä oli veikattu hopeatilheä, lehtokerttua, varpusta, pajulintua ja urpiaista. Aika laaja skaala. Laaja skaala, mutta voisi lähteä liikkeelle siitä, että se on aika tommonen tasavärisen harmaa, eli mitään tommosia siipijuovia tai paneeleja tai vastaavia ei näy, mitä voisi varpusilla ja tommosella peippolinnolla luulla olevan. Ja oikeastaan toi harmaa sävy on aika hyvä tuntomerkki, mikä vie sitten yhdessä noiden harmaiden aika tukevien jalkojen kanssa niin mustapääkerttuun. Lehtokerttu olisi ehkä vähän tommonen ruskeampi. Eli mustapääkerttuhan se siellä. Kisoissahan pitää aina olla lehtokerttukuva, mutta ei se nyt tässä vaiheessa vielä ollut. Eli ihan nätti mustapääkerttu. Hopeatilhiä ei varmaan koskaan istuisi kiiltolehtipajulla. Mä luulen, että niiden esiintymisalueet ei kohtaa. Kolmas kuva. Tulee heti kylmä fiilis, kun tätä katsoo. Pieni pikkulintu, jolla on vaaleita siivellä ja ollaan jollain kylmällä kallioluodolla ilmeisesti. Juuri näin, ja tää olikin yksi kisan helpoimpia kuvia, että sen taisi tunnistaa kaikki vastaajat. No siinä näkyy tommonen pikkulintu, jolla on paljon valkoista siivessä ja valkea alapuoli, tommonen rusehtava yläpuoli, niin ei siinä oikein muuta vaihtoehtoja kuin pulmunen. Pulmunenhan se. Tommonen tyypillinen syksyinen pulmunen luodolla. Juuri näin, että Säpin Gravelissä kuvattu lokakuun lopussa. Neljäs kuva olikin jo vähän semmoinen jauhoja suuhun laittava. Tästä on veikattu 6 eri jenkkilajia ja virtavästäräkkiä. Jos miettii, että mitä tämän saa jenkkilajiksi, niin kannattaa katsoa noita lehtiä. Mä luulen, että tämä on punatammi, Quercus rubra, jota ei Euroopassa pahemmin ole. Eli Amerikan mantereella ollaan. Virtavästäräkkillä olisi toi alaperä ja pyrstö-alapeitihöyhenet keltaiset kokonaan. Kun ollaan päästy nyt noihin jenkkilintuihin, niin keltaperäkertturilla ei olisi tuommoista keltaista sävyä tuolla alaperä tai pyrstö-alapeitihöyhenten sivuilla, vaan sillä on toi yläperä ja sitten kupeilla tai siinä rinnan sivussa keltaista. Magnoliakertturilla olisi erinäköiset siipijuovat, että ei ole tuommoista kahta selkeätä, ainakaan semmoisella juhlapukuisella linnulla. Niin, Magnoliakertturilla olisi varmaan koko alapuolikin enemmän keltainen, että tuolla linnulla se keskittyy vain tuohon
tuohon niin alaperäsivuille. Ja oikeastaan se ei sovi millekään näistä veikatuista kerttuleista tai vireollekaan. Samoin siellä näkyy tommoset leveät juovat ihan tuossa siiven vieressä, tommoset kupean leveät viirut. Niin tämä yhdistelmä sopii parhaiten tuolle sypressikerttulille, se taitaa olla nykyään. Eli Joo, sypressikerttuli se on suomeksi. Black-throated green warbler. Setophaga virens taitaa olla lattari. Hankala kuva. Ja oliko niin, että tätä ei kukaan tunnistanut? Ehkä pieni virhearvio kiisan pitäjältä. Jauhot suuhun kuva. Näitä tulee silloin tällöin. Että kivahan olisi, jos jokaisen kuvan edes joku tunnistaisi, mutta joskus näitäkin sattuu. Joo. Tuoltahan se näyttää lintukirjan kuvissa, tässä, miten tässä ratkaisukuvassa näkee, että jos tollainen tulisi uuttöissä vastaan, niin siinä olisi jo tunnelma kovin korkealla silloin. Mennään eteenpäin. Sitten ei ole enää punatammea, vaan nyt meillä on syksyisiä koivunlehtiä. Näyttää ihan kotimaiselta koivuilta ja joku kirvisen näköinen juttu siellä oksalla istuu. Tästä ei ole veikattu kuin 2 lajia kirvisiä. Tämä oli aika hyvin tunnettu, että siinä näkyy kupeilla hyvin tommosia ohuita viiruja ja pinkit jalat ja lyhyt takavarppaan kynsi, mikä vie tuohon metsäkirvisryhmään. Ja päätäkin näkyy sen verran, että silmäkulmajuova ei ole mikään valkea ja räikeä. Että kyllä se on ihan kotimainen metsäkirvinen. Metsäkirvinenhän se on. Ratkaisukuva auttaa paljon tässäkin tapauksessa. Taikakirvisellä olisi tietysti paljon räikeämmät päänkuviot ja se varmaan muutenkin vähän kontrastikkaamman näköinen otus. Juurikin näin. Kisan ensimmäinen petolintu. Isolta ja leveäsiipiseltä näyttää. Tummat käsi- ja kyynärsulat ja peitihöhönet, tommoset vaaleanruskeat tai vaaleanruskea harmaat. Tästä on veikattu paria lajia korppikotkia. Niihinhän noi varmasti pitkät harittajat vie korppikotkien maailmaa ja hyvin lyhyt pyrstö. Juuri näin, ja suurin osa vastaajista on päätynyt ihan oikeaan lajiin, eli ehkä siihen meidän Euroopan näkökulmasta tavallisempaan, eli hanhikorppikotkaan, Cyps africanusta, en muista suomenkielistä nimeä, nyt on savannikorppikotka on veikattu, ja se onkin ehkä vähän vaikeampi tästä erottaa, mutta nuo isot peitinhövenyt nimenomaan tässä näkyy tommosena valkeampina, ja se on ainakin erottava tekijä näiden 2 lajin välillä, eli se sopii tuohon hanhikorppikotkaan. Eli tuttu turvallinen hanhikorppikotka. Savanikorppikotkahan on alettu nähdä Espanjassa jonkun verran, että sekin näillä VP-listaajilla varmasti on monella hoidossa jo. Sitten päästään talven törröttäjään, jolla istuu hysy. Onkohan toi nyt karhunputki vai koiranputki. Sellaisella istuu jonkinlainen hyönteissyöjä. Näkyy pinkkejä jalkoja ja vähän rusehtavaa väriä. Tästä oli veikattu aika laajasti. Oli ruokosirkkalintua, pikkukultarintaa, heinäkerttua ja pensaskerttua muun muassa. Tämmöinen kuva, mikä varmaan kysyy hahmotuskykyä. Voidaan vaikka käydä noin laji kerrallaan. Ruokosirkkalintu on ainakin helppo sulkea pois. Sillä on kuvioidummat nuo pyrstön alapeitinhöhönet ja selvästi pyöristynyt pyrstö. Sitten nuo ulomat pyrstösulat näyttää olevan aika laajalti valkoiset. Se ei oikeastaan sovi myöskään mihinkään noista muista veikatuista lajeista. Lisäksi siinä näkyy tommonen valkea kurkku, joka jollain tapaa sieltä kontrastoituu, vaikka vähän varjossa tuo pää ja rinta onkin. Ja sitten nuo pyrstösulat on tommoset aika kapeat ja terävät, joka on tälle lajille aika tyypillistä. Eli siinä on ihan tommonen pensaskerttu. Valkoinen kurkku eli white throat, kuten englanniksi sanotaan. Ratkaisukuva on tietysti taas helpompi. Sieltä näkyy vaikka noin ruosten ruskeat tertiaalien reunat oikein hyvin. 8. kuvassa päästiin vesilintuihin. Siinä on itseään sukiva. Mulle tulee ainakin semmoinen pienehkön oloinen vesilintu tästä mieleen. Katsoo suoraan itseensä ja näyttää vaan rintansa ja vähän päätään. Mitäs me saadaan tästä irti? Tuommoiset kuviot heti tuo mieleen anassuvun, sorsan ja sitten kun katsoo noita päänkuvioita, eli lähinnä hyvin voimakasta silmäkulmajuovaa, niin sehän antaa meille tuon heinätavin. Joo, tästä ei muuta vissiin veikattukaan kuin heinätavia ja tavia. Ja tavillahan tosiaan noin vahvoja päänkuvioita ei pitäisi koskaan olla. Jep. Sitten
Sitten, nyt on vaikea sanoa, ollaanko Louksin ruovikon reunassa, onko tämä tervaleppää vai onko tämä jotain akaasiaa, mitä tässä on, mutta joku lintu sinne on taakse menossa. Ja tästä oli veikattu paria hyyppälajia. Kyllä tässä ollaan vähän muissa maisemissa kuin Louksaarilla, että kyllä se joku akaasian tapainen puu taitaa olla. Ja lintu oli tunnettu aika hyvin, että joku oli vastannut arohyypän, jolla ei kuitenkaan tulisi tuommoista valkoista tuolla niskan tai kaulan tai pään seudulla. Sen sijaan se sopii oikein hyvin tuolle kynsihyypälle, kuten myös vaalearuskea selkä tai keskiruskea ja sitten mustat siivet. Kynsihyyppähän se on. Joo, ei ollut mitään Louksin tervaleppiä noin. Eli nättejä kynsihyyppiä. Jatketaan kahlaajakamalla. Lietteellä seisoo kahlaaja, jolla on keltaiset jalat, se katsoo poispäin ja edessä on joku muovipussi, jonka tekstistä ihan ei saa selvää, onko ne kyrillisiä kirjaimia vai latinalaisia vai arabialaisia, mutta mitäs me saadaan kahlaajasta irti? Tästä oli veikattu valkovikloa, rantasipiä ja rantakurvia. Siinä on tommonen kahlaaja, kuten sanoit, ja koko selkäpuoli sekä pyrstön että tasaisen tommoselta ruskealta ilman mitään vipevöintejä tai valkoisia kuvioita. Ja lisäksi tommoset sinavikeltaiset jalat on aika tyypilliset nimenomaan rantakurville, että rantasipillä olisi pyrstön kuviot aika erilaiset ja niin myös valkoviklolla. Rantakurvi, komeasti käyränokka. Jatketaan hysyosastolla. Ollaankohan me nyt siinä samassa kiiltolehtipajussa kuin aikaisemmin. Hysy, jolla näyttäisi olevan kohtuullisen paksu nokka. Vähän näkyy silmärengasta ja katsoo poispäin. Tästä on veikattu sylviöiden lisäksi luhtakerttusta. Siinä on tommonen ruskea hysy, kuten sanoit, ja näyttäisi olevan nuoruuspukuinen ainakin osittain. Valkeat kärjet tuolla käsisulissa voi tuoda mieleen luhtakerttusen, mutta ehkä tuo yleisväritys ja sitten tuo hyvinkin vahva nokka niin vie meidät lehtokerttuun. Lehtokerttu. Silmärengastahan sieltä erottuu kanssa, mikä sopii lehtokertulle oikein hyvin. Juuri näin. Eli joka kisassahan pitää olla lehtokerttu. Tällä kertaa se oli 11 kuvana. Joo, perinteitä on jatkettu. 12 kuva. Meillä on pitkäjalkainen tasku. Tästä oli veikattu 4 lajia taskuja. Valkoselkätaskua, nunnataskua, aavikkotaskua ja rusotaskua. Kaikki vastaajat on päätynyt Enantte-suvun taskuihin ja noista veikatuista aavikkotaskulla ja valkoselkätaskulla koirailla olisi toi musta naamari huomattavasti laajempi, tai ei naamari lainkaan, vaan koko kurkku ja naama leveästi. Nunnataskulla sillä taas löytyy tommonen vittata-niminen muoto, jolla on vain tuo musta naamari, mutta nunnataskulla olisi koko toi selkä musta ja sitten tuo naaman musta yhdistyisi tonne siipen mustaan, eli kyseessä on rusotaskukoiras, tommonen hauska vaaleakurkkuinen yksilö. Eelatin Jotvatan pelloilla kuvattuna. Ratkaisukuvassa on sama laji, tyypillisempi yksilö. Joo, veikeä laji olisi tämmöinen, kun tulisi viikin pelloille, saisi varmasti ansaittua huomiota osakseen. Kisa ensimmäinen lokkikuva. Ja ei olla isoissa lokeissa, vaan me saadaan pienemmässä. Koonhan pystyy katsomaan vaikka jaloista. Tämä on tosiaan aika hentojalkainen tyyppi. Ja tästä oli veikattu itse asiassa vain pikkulokkia ja tiiralokkia. Tämä oli myös yksi kisan parhaiten tunnetuista kuvista. Taisi olla pari tiiralokkivastausta ja tuommoiset kontrastikkaat siivenkuviot sopii hyvin näille nuorille pikkulokkityyppisille lajeille, mutta oikeastaan ainoa niistä, jolla on kyynärsulissa tummaa, kuten tällä kuvalinjalla näkyy, niin on tuo pikkulokki. Siihen sopii myös harmaa selkä ja sitten tuolla pääseudulla näkyvää tummaa. Kaunis pikkulokki. Kerrankin sellainen lokkikuva, mistä ihmiset on suurin piirtein samaa mieltä. Sitten tuli yksi kisan helpoimpia kuvia. Siellä taustalla näkyy joku kaunis, varmaan Itämeren luoto, ja siinä edessä on joku itseään sukiva vesilintu. Tämä oli mukava, hyvin tunnettu, että vaikka siinä nyt ollaan jännässä asennossa onkin, niin siitä näkyy kaikki oleellinen. Eli lähinnä tuommoinen hapsottava takatukka ikään kuin, ja lisäksi punainen rinta ja muuten tuommoinen mustavalkoinen vesilintu, eli tukkakoskelo. Helppo tunnistaa tukkakoskelo koiraaksi. Kiiontolehtipajuista on päästy jo koivuihin.
Meillä koivun oksalla istuu hysy, joka katsoo poispäin. Siipi näyttää aika pitkältä. Mitään kauhean selkeitä kuvioita siivellä ei näy. Tästä oli veikattu pajulintua, sirittäjää, kultarintaa, taiturikultarintaa, lehtokerttua ja viherpeippoa. Viherpeippo on ainakin helppo sulkea pois ton tasavärisen pyrstön ja siivenkin takia, että mitään semmoisia kuvioita ei, että kyllä me tuossa hyönteissuoja-osastossa ollaan. Ja sitten linnulla on huomattava pitkä tuo käsisiiven projektio ja lisäksi tuolla näkyy ainakin parissa sulassa tämmöistä hyvin selvää valkeaa paneelia tertiaalikyynärsulkkien seudulla. Tuommoinen vihertävä selkä ja kellertävä valkea alapuoli, niin kyllä se on ihan kotimainen kultarinta. Kultarintahan se siellä laulaa lurittelee. Jatketaan hysyosastolla. Tämä on vähän viirusempaa kamaa ja maassa ollaan, eli ollaan kirvisissä. Tämä oli myöskin yksi kisan noista helpommista kuvista, että oliko kaikki tai lähes kaikki tunteneet. No, siinä on siis aika selvästi kirvinen, viiruinen pikkulintu, jolla on pitkät tertiaalit eikä tule mitään ulottumaa. No, selkä on hyvin vahvasti viiruinen, samoin kupeet. Ja sitten tuolla naaman seudulla näkyy tuommoista oranssia punertavaa väriä, joka sopii ainoastaan lapinkirviseen. Lapinkirvinenhän se. Ja tosiaan kirviskuvaksi aika hyvin tunnettu. Tästä ei vissiin tosiaan mitään muuta veikattu kuin lapinkirvistä. Takas koivuista kiiltolehtipajuun. Meillä on nyt taas hyönteissyöjä. Tämä oli hyvin tunnistettu uunilinnuksi tämä hyönteissyöjä. Siitä oli veikattu pajulintua, sirittäjää, vuoriuunilintua ja tiltalttia. Hyvinkin puhtaan valkoinen alapuoli. Voisi viedä ajatuksia just tonne sirittäjä- tai bonelli-osastolle. Mutta sitten kun katsotaan noita päänkuvioita, niin on hyvin tommoset vaisut. Esimerkiksi sirittäjällä pitäisi olla paljon räikeämmät keltaiset, selvempi silmäkulmajuova ja räikeämmän värinen. Samoin pajulinnulla siihen suuntaan. Tuolla pyrstön alapedioinnissa näkyy kellertävää sävyä, joka ei oikein ainakaan vuoriuunilinnulle eikä sirittäjällekään sovia. No heikot päänkuviot sopii näistä parhaiten tiltaltille. Tämä oli yksi kisan vaikeimpia kuvia ja ainoa henkilö, joka tämä tunsi, oli Krister Kalenius. Onnittelut. Aplodit. Ja tässä tosiaan toi käsisiiven ulottuma on lehden takana, mistä voi päätellä, että se olisi semmoinen tärkeä tuntomerkki, mikä pitäisi nähdä. Eli sehän varmaan vie myös meitä tiltaltin suuntaan. Ässät on aina hienoja, kun sellaisia tulee. Jatketaan. Meillä on ruovikossa istuva punertava pikkulintu, joka katsoo poispäin. Tästä on veikattu pussitiaista ja paria lajia taskuja. Ja nimenomaan noita saksikola-taskuja, eli hyvin oli vastaajat siihen päätyneet. Tuommoinen yhdistelmä musta pyrstö ja valkoista jossain tuolla siiven tyvellä kautta hartioiden seudulla ei oikein pussitiaiseen sovi. Ja pussitiaisella luulisi olevan myös tummemman ruskea tuo selkä. Oikeastaan noista saksikolista paraatituntomerkki näkyy hyvin, eli tuo yläperäpyrstön yläpeitin höyhenet, ja ne on täysin kuviottomat, joka on vielä sepeltaskuun. Että en tiedä, oliko osalla vastaajista ehkä vielä vanhat nimet mielessä, mutta nykyään ja useamman vuodelta on tunnettu sepeltaskuna tämä. Taksonomiat ja nimet muuttuu, linnut kuitenkin pysyy. Suohaukka lennossa. Ja suohaukathan on tämmöistä hyvin perinteistä määrityskisan kamaa, että joka kisasta löytyy yleensä aina vähintään yksi suohaukkakuva. Ja tämäkin oli aika hyvin tunnettu, mutta kyllä siitä noita kaikkia kolmea valkoyläperäistä niin sanottua ringtail harrieria on veikattu. Mutta kun tuota siivekärkeä katsoo, niin tuo ulkoalaskien 5. sormi näyttää hyvinkin pitkältä, selvästi erottuvalta, ja se sopii vaan tuohon sinisruohaukkaan. Asento on vähän vaikeaa ja se on varmaan osa hämännyt. Se on näissä kisoissa aina se linnun
asento juuri sillä kuvaushetkellä, niin se voi olla mitä vaan, että siihen on vaikea luottaa, mutta käsisulkien pituus on vähän luotettavampi tuntomerkki. Suohaukoista päästään kotoiselle kallioille. Siellä on joku sirkun näköinen lintu ja jotain mykerokukkasia siinä on vieressä. Voisi olla ihan kotoisia Uudenmaan kallioita tai mistä sen tietää, mistä Lounaissaaristossa sitä löytyy. Sirkkuihin oli kaikki vastaajat saaneet, kyllä. Oikeastaan kaikki vastaajat päätyi jopa oikeaan sirkkuun, eli pohjan sirkkuun. Että tässä näkyy hyvin räikeät päänkuviot, selvä silmäkulma juova ja ennen kaikkea on punartavaa sävyä sekä tuolla yläperänpyrstö yläpediöönissä että kupeilla. Niinpä siihen muita vaihtoehtoja jää. Ja Lounassaaristo oli oikein, että Logsäärin majakka kalliolla tämä on kuvattu syyskuussa. Kaunis pohjansirkku. Jatketaan taskuosastolla. Eli meillä oli jo yksi saksikolatasku, mutta nyt meillä on toinen. Mitäs me tästä saadaan irti? Tästä oli veikattu 4 lajia saksikolataskuja, eli mustapäätaskua, sepeltaskua, pensastaskua ja kanarian taskua. Saksikolin ovat kaikki päätyneet ja no sitten pitää ruveta katsomaan noita tarkempia tuntomerkkejä, mitä tästä kyllä erottuu ihan hyvin. Eli jälleen kerran tuo ehkä kenties paras tuntomerkki ainakin sepel- ja mustapäätaskun osalla on tuo yläperän seutu ja jotain tuollaista kuviointia siellä näyttäisi olevan, mikä kyllä sulkisi sepeltaskun pois. Samoin tuo sepeltaskulla olisi mustempi selkä yleensä. Kanarian taskulla olisi tuommoista valkeaa silmäkulmajuovaa, ainakin heikkoa, ja pensastaskulla taas olisi hyvin räikeä se silmäkulmajuova valkoinen, ja sitten myös selvästi vaaleampi ja mustaviiruinen selkä. Eli mustapäätasku kyseessä. Mustapäätaskulla mennään. Seuraavassa kuvassa meillä oli taas kirvisen näköinen lintu. Tästä on tosiaan veikattu vain 2 lajia kirvisiä, eli aika hyvin kirvisiin on päästy. Tervaleppä näyttää olevan puu, jolla ollaan. Siinä on siis tuommoinen viiruinen kirvinen, jolla on keskivahvan viiruinen selkä, aika tuommoiset oranssihtavat jalat ja suht leveitä juovia kupeilla. Eli sopii hyvin niittykirviselle, jonka suurin osa oli tästä kuvasta tunnistanutkin. Joo, siellä oli joku yksittäinen lapinkirvinen joukossa, mutta muuten oli ihan niittykirviseen hyvin päädytty. Seuraava kuva. Siinä oli itse asiassa yllättävän kova hajonta. Tästä oli veikattu liroa, Siperian kurmitsaa, Amerikan kurmitsaa, isosirriä, palsasirriä ja nokilokkia muun muassa. Tämmöinen kuva taas, joka vaatii ehkä vähän hahmottamista, ettei lähde ihan hakoteelle. Kyllä meillä siinä kahlaaja on, että tommoset hyvin kapeat terävät siivet ja jalat ovat pitkät, pidemmät kuin pyrstö. Kyllä noista mittasuhteista päästään kahlaajiin. Sitten noilla mainitulla sirreillä pitäisi näkyä tuommoisia siipijuovia. No näillä eväillä ollaan päästy jo sitten tuohon kurmitsa-osastoon. Eli Siperian tai Amerikan kurmitsa näiden tummanharmaiden kainaloiden perusteella. Pitkät pyrstön yli ulottuvat jalat sopivat parhaiten Siperian kurmitsalle. Siperian kurmitsahan se. Hajonta oli tosiaan kova. Ja tietää aina, että hahmottamista vaatii, jos samasta linnusta veikataan sekä lokkeja että kahlaajia. Sellaisiahan nämä kisakuvat ovat. Kahlaajilla jatkuu. Meillä on harmaan näköinen tummajalkainen kahlaaja ja nokka on harmillisesti mudassa, ettei siitä oikein voi sanoa, onko se lyhyt vai pitkä. Ja tällaisia talvipukuisia kahlaajiahan näkee Suomessa harvoin, niin ja sitä vartenhan nämä on monelle hankalia, tai ainakin minulle itselleni. Jälleen kerran tuo asento on taas vähän vaikea, että minkä pituinen nokka ja minkä muotoinen kaveri siinä onkaan. Se on aika tuommoinen jotenkin ehkä rotevan oloinen ja isopäinen sirri. Tästä oli veikattu suvosirriä, kuovisirriä, isosirriä, tundrasirriä ja Kanadan sirriä, eli melko lailla kaikkia tummajalkaisia sirrejä. Isosirrillä olisi ainakin vaaleat jalat. Kuovisirrillä voisi olevan ehkä vähän pidemmät nuo jalat. Sen jälkeen voi mennä ehkä vähän hankalammaksi, mutta nuo mittasuhteet, eli se on jotenkin tommonen ehkä etupainoisen ja isopäisen näköinen. Ja lisäksi toi ylärinta on tolleen kokonaan kuvioitu, eikä mitään semmoista pientä viirutusta pahemmin. Ja myöskään sieltä ei
ei erotu ihan tuommoista uimaräppylää varpaiden välistä, mikä sopisi noille rarisirreille, eli kyllä kyseessä on ihan suosirri. Suosirri jo, ja onhan toi nokka ennemmin nyt ehkä iso kuin pieni, jos tuosta kuvasta jotain pitää arvuutella. Juuri näin. Puissa ei ole vielä lehtiä, vaan pajussakin on vasta lehdet puhkeamassa. Kaiketi tämä joku paju on, ja siellä on joku hysy taas oksalla. Tästä on veikattu luhtakerttusta, lehtokerttua ja pajulintua. Olikohan joku muukin fyllari ehkä? Yleensä ei biotoopin perusteella kannata mitään määrittää, mutta tässä tapauksessa sillä olisi jo päässyt pitkälle, että pajussahan se on. Mutta linnut määritetään kuitenkin tuntomerkeistä, eli kaikille näistä mainituista lajeista sopii tuommoinen hyvin pitkä käsisiiven ulottuma ja lisäksi tuommoisia siellä valkoisia kärkiä siellä käsisulissa, mutta tuo yleinen värimaailma ja rakenne jotenkin linnun hentous, lähinnä ehkä tuo vihertävyys tuossa selkäpuolella, vihertävän harmaa väritys vie meidät ihan tuohon pajulintuun ja tämäkin oli suht hyvin tunnettu. Pajulintu hyvin tunnettu ja tosiaan pajussa ollaan, se vie usein meitä jo pitkälle. Seuraava kuva oli kaikkien rakastama piilokuva. Näissähän perinteisesti vastataan yöhaikara, jos kuvasta ei löydy lintua. Itse esimerkiksi en ensimmäisellä katselukerralla löytänyt lintua siinä 30 sekunnin aikana. Mutta tästä on kuitenkin veikattu monenlaista. Tästä on veikattu kivikkopyytä, hietikkopyytä, aavikkopyytä ja mustaleppälintua. Tuon mustaleppalinnun veikkaaja otaksun, että hän ei löytänyt lintua, vaan yritti biotoopin perusteella, mutta ei tällä kertaa osunut. Ja kaikki muut ovat sieltä kuvan keskikohdan vasemmalta puolelta löytäneet tuommoisen kanalinnun pään, jolla on keltainen nokka ja valkea poskilaikku. Kivikkopyytä on ehkä osa veikannut tuo kivikon perusteella, mutta kyseessä on aavikkopyytä. Kivikkopyyllä nuo päänkuviot olisi hyvinkin erilaiset, eli sillä olisi niin pitkä musta silmäjuova ja valkea silmäkulmajuova. Hietikkopyy on jo sitten samaa sukua vähän lähempänä, mutta sillä pitäisi näkyä semmoista jotain mustaa täplitystä tai vastaavaa kuviota tuolla päässä, että se ei ole noin tasavärinen. Eli kuvassa on aavikkopyy, Eilatin vuorten kivikossa kuvattu. Sieltä se löytyy, kun oikein tarkkaan katsoo. Kohtuullisen moni oli tosiaan saanut oikeaan pyyporukkaan tämän linnun. Yllättävänkin moni sen löysi, mikä oli hienoa. Sitten hysy jonkun pihlajan näköisen puun latvassa. Pitkähkö tummat jalat, ohuehko nokka, pyrstö vissiin piilossa vähän jonkun risun tai lehden takana sen verran, että siitä ei oikein mitään kauhean vakavaa pysty sanomaan. Tästä oli veikattu 2 lajia leppälintuja, pikkutiltalttia, tiltalttia ja punarintaakin. Tämä taas oli ehkä hieman yllättäen aika huonosti tunnettu, mutta se jälleen kerran kuvakulma ja lisäksi tuossa pyrstön edessä oleva joku kasvillisuus vähän vaikeuttaa tilannetta. Mutta siinä on tommonen ohut mustajalkainen harmaa ruskea hyönteissyöjä, jolla on aika pitkä musta nokka ja olemattomat päänkuviot, että selkeä iso musta silmä näkyy. Ja se on tuommoinen aika, ei nyt lämpimän ruskea, mutta ei myöskään mikään niin sanottu hiirenharmaa, eli ihan kotimainen leppälintu siinä on. Tämän oli tunteneet vain Juho Tirkkonen ja Aleksi Mikola. Se on hyvä merkki, että siinä pyrstössä täytyy olla jotain kiinnostavaa, kun siinä on tommoinen jonkinlainen risu tai lehti edessä. Se on näissä kisoissa ihan hyvä sääntö. Päästiin lantakasalle, sellaisella ei tässä kisassa vielä oltukaan. Meillä on viirunen lintu, josta on vähän vaikea sanoa, mistä oikein on kyse. Tästä oli veikattu monenlaista. Tästä oli veikattu lyhytvarvaskiurua, vuorihemppoa, vuorikirvistä, luotokirvistä, tuhkakirvistä, nummikirvistä ja keltapääsirkkua. Aika hyvä hajonta, eli aika paha kuva. Mutta suurin osa oli kuitenkin päässyt kirvisiin. Siinä auttaa muun muassa tuo jälleen kerran nuo pitkät tertiaalit, eli mitään ulottumaa ei erotu, kuten vaikkapa keltapääsirkulla ja vuorihempolla pitäisi olla. Sitten kun on päästy kirvisiin, niin homma menee vähän hankalammaksi, kun lintu ei ihan parhaassa mahdollisessa valossakaan ehkä ole. Mutta tuolla kupeilla näkyisi jotain tommosia ohuita ja skarppeja, suht skarppeja viiruja. Selkäpuoli on tuommoinen aika rusehtava,
ja heikkoviiruinen ja päärottuu vähän niin kuin harmaapana ja sieltä jotain silmäkulmajuovaa pilkottaa, niin tämä yhdistelmä sopii parhaiten vuorikirviselle. Vuorikirvinen, ei vuorilla vaan lannalla tällä kertaa. Käsikuva taisi olla kilpailun ensimmäinen käsikuva tässä vaiheessa. Ja vähän hankala hahmottaa, mistä linnusta tässä on kyse. Onko tässä nyt kahlaaja vai jotain muuta. Ja tästä oli veikattu tosiaan viiriäistä, jänkäkurppaa ja ruisrääkkää. Jälleen kerran tämmöinen niin sanottu linnun persekuva. Tuo tommonen kolmiomallinen pyrstö on saattanut haksottaa joitain tuohon jänkäkurppaa, mutta sitten pyrstösulkien tarkempi kuvio, että siellä näkyy tommosia vaaleita poikkijuovia, ei sovi jänkäkurpalle. Lisäksi kupeilla näkyy tuommoisia sekä leveitä mustia että valkeita juovia, kun ruisrääkällä siellä olisi tuommoista punertavaa sävyä. Ja ruisrääkälläkään ei taida tuommoisia juovia pyrstössä olla, että kyllä siinä on viiriäinen. Joo, jos tarkkaan katsoo, niin tuolta rengastajan sormien välistähän erottuu pikkasen jalkaa. Siitähän voi myös todeta, että ei se ainakaan jänkäkurpan eikä ruisrääkän jalkaa ole. Viiriäinenhän se. Kotisuomeen päästiin ehkä, tai ainakin jonnekin, missä on lunta ja huuretta. Turha kuvitella, että nyt oltaisiin Eilatissa. Jokin tiaisen kaltainen lintu. Tästä on veikattu 2 lajia tiaisia, eli viitatiaista ja hömötiaista. Tässä ollaan ihan kotisuomessa, hienossa Lapin talvimaisemassa. Tämä oli hyvin tunnettu, että suurin osa vastaajista oli veikannut ihan oikea lajia, eli hömötiaista. Muun muassa tuolta ehkä hieman pilkottavaa vaalea paneelia näkyy sekä selvästi lyhyempi uloin pyrstösulka, joka tuolta erottuu. Ja lisäksi tuommoinen harmahtava yleisväri niin vie meidät hömötiaiseen. Kaunis ja uhanalainen hömötiainen. Jatketaan taas, ei tällä kertaa kiiltolehtipajulla, mutta jollain vastaavalla lehtipuulla. Siellä on rusehtava pikkulintu, josta on veikattu rytikerttusta, viitakerttusta, pikkukultarintaa, hernekerttua ja lehtokerttua. Tosiaan tämmöinen rusehtava hysy, jolla tuttuun skabatyyli pää on piilossa, mutta huomio kannattaa kiinnittää noihin hyvin pitkiin pyrstön alapeitin höyheniin, joka ei sovi näille sylvi- ja suvunkertoille, jota on veikattu, eikä oikeastaan myöskään kaligattalle. Sitten päästään akroihin, Acrocephalus-kerttusiin siis juovattomiin. Yhtenä parhaista tuntomerkistä siinä näkyy tuo kaksivärinen alula, eli jonka ulkoreuna on selvästi vaaleampi kuin sisäreuna. Lisäksi se on päältä hyvinkin tuommoinen tasavärinen olivin vihreä ja jalat taas on musta aika tummahkot. Eli siinä on viitakerttunen. Viitakerttunen, joo. Ulottuma on vähän vaikea arvioida, mutta ehkä sekin on ennemmin lyhyt kuin pitkä. Vesilintu, lentävä sotka. Tästäkin on veikattu 4 lajia sotkia. Naaraspukuinen sotka ja taitaa olla ihan vanha naaras, kun kirkkaankeltainen silmä. Siinä on veikattu muun muassa pikkulapasotkaa, mutta tällä linnulla on hyvinkin valkoiset nuo siipijuovat ja se ei siihen oikein sovi. Sitten on veikattu ruskosotkaa, jolla taas naaralla olisi tumma silmä. Ja ehkä nuo siipijuovat olisivat vielä räikeämmät ja nokatyvällä ei olisi tuolla lailla valkoista. Ja tukka ja lapasotkaa ja tuohon jälkimmäiseen valkean nokatyvi voisi viitata, mutta sen nokatyven valkea alue on kuitenkin aika pieni. Ja lisäksi nokassa näyttäisi olevan kärjessä aika paljon tummaa. Ja kun kyseessä on vielä vanha naaras, niin valkoista on aivan liian vähän tuossa nokatyvällä. Eli kyllä se on ihan tukkasotka. Tukkasotka, ihan tuttu. Paksunokkainen pikkulintu, siivet supussa lennossa. Tämä on oikein tämmöinen kuva, jolla ei mitään luontokuvapalkintoja voiteta, mutta oikein hyvä määrityskuva siitä tulee. Punaista väriä näkyy pyrstössä, ja tästä onkin veikattu punapyrstölepinkäistä, pikkulepinkäistä, ruostesiipirastasta ja kivikkorastasta. Itselle oli pieni yllätys tuo lepinkäisvastausten määrä, mutta ei se olekaan mikään ihme, kun tätä lintua katsoo. Eli siis suomunen alapuoli ja punertava pyrstö voisi tuoda mieleen punapyrstölepinkäisen esimerkiksi. Mutta noilla lepinkäisillä ei yleensä ole ihan noin suomunen tuo vatsapuoli. Ja lisäksi pyrstön alapeitin höyhenet on niillä valkeat, eivät tuommoiset punertavat. Tuolla ruostesiipirastaalla ei myöskään ole samalla lailla suomuinen alapuoli, vaan niin mustat kuviot siellä ovat paljon niin leveämpiä.
ja sillä olisi myös musta pyrstö. Eli tällä alapuolella ja punaisella pyrstöllä ja pyrstön alapetinhöyhenillä päästään kivikkorastas naaraaseen. Kivikkorastas, tosiaan enemmistö ei ollut oikeassa, mutta kyllähän se totta kovin lepinkäiseltähän se tuossa lennossa näyttää. Jatketaan sitten jollain tämmöisellä aina vihannalla puulajilla. Nyt ei olla Logsharella, vaikka eikös tämmöinen lintu ole siellä ehkä nähtykin joskus. Eli näyttää, että mustaa ja valkoista näkyy pensaasta. Olet aivan oikeassa. Sieltä näkyy tuommoinen tummanharmaa selkäpuoli, ehkä tuommoiset persikansävyiset kupeet, valkeat hartiat ja kun tarkkaan katsoo, niin valkeaa otsaakin sieltä pelkottaa ja silmän yläpuolelta ja mustaa pyrstöä, eli valko-otsa lepinkäinen. Legendaarinen Nubicus. Joo, tämäkin oli aika mukava hyvin tunnettu. Kirvisiä tässä kisassa on ollut paljon, joten joukkoon mahtuu oikein hyvin vielä yksi. Ruohikossa vähän tämmöinen vähemmän juovainen kirvinen, josta on veikattu isokirvistä, kalliokirvistä, nummikirvistä, mongolian kirvistä, kaitanokkakiurua ja arabian timalia. Enemmistö oli päätynyt ihan oikein kirvisiin, että arabian timalilla olisi muun muassa huomattavasti pidempi pyrstö ja tasavärisempi siipi, eikä noin selviä viiruja tuolla selkäpuolella taikka rinnassa. Kaitanokkakiurulla taas olisi selkeämpiä viiruja rinnassa ja sillä erottuisi varmaan myös tuommoinen käsisiiven ulottuma. Eli taas tuttuun tyyliin kirvisiivittävä tuntomerkki, kun ulottumaa ei ole. Mittasuhteeltaan se näyttää tuommoiselta aika isolta ja hontelolta. Suurin osa vastaajista olikin suuriin kirvisiin päätynyt. Sen jälkeen homma menee vähän vaikeammaksi. Nummikirvisellä nuorilla saattaa olla tuommoista viirutusta sekä selässä että rinnassa, mutta nummikirvisen yleisväri on yleensä ainakin tuommoinen aika, miten sanoisin, harmaampi. Että täällä on vähän tämmöistä aika selvää, ehkä hieman persikaväristä tai tämmöistä buffin väristä sävyä koko alapuolella. Ja sitten kannattaa kiinnittää huomioon keskimmäisen peitinhöyheniin, joka on oikeastaan ainoa järkevä tuntomerkki, mikä tästä sitten erottuu aina suhteessa isokirviseen. Ja siinä on tuommoinen skarppireunainen ja tylppä musta pyöreä kuvio, joka on nimenomaan mongolian kirviselle sopivaa. Kuten myös tuo hieman erottuva tai melko selväviiruinen yläpuoli ja alapuolen värisävy. Mongolian kirvinenhän se. Isot kirviset osaa olla vaikeita, mutta kyllä tästä useampi vastaaja oli mongolian kirvisen siitä huolimatta saanut. Varislintuja joka kisaan mahtuu yksi. Tästäkin veikattiin 6 eri lajia varislintuja. Täällä on nokka hieman hankalasti tuolla piilossa ja laskeutumassa, niin on ehkä vähän vaikea arvioida noita käsisulkiakaan. Minkälainen siipikaavio tällä oikein on? Lisäksi lintu näyttää olevan sulkemassa, että sekin vielä vaikeuttaa tätä ulkoalas. 6. käsisulka taitaa puuttua tai olla kasvussa. Kyseessä on kuitenkin koko musta korvus, vaikka siellä saattaa hieman tuommoinen kiilto tai valotus hämätä, että jotkut kohdat saattaa näyttää harmaalta, mutta se on tuommoinen kauttaaltaan sinertävän tai purppuran kiiltävä korvus, jolla on aika pyöristynyt pyrstö, ja sitten nokka, mistä mainitsit, on ehkä paras tästä kyseisestä kuvasta erottuva tuntomerkki, että se on jotenkin vaalea ja kapea teräväkärkinen, että sehän sopii parhaiten tuolle mustavarikselle. Mustavarishan se. Hankala kuva tosiaan, tässä oli iso hajonta. Joo, tänne oli tuntenut vain 2 henkilöä, eli Aleksi Mikola ja Juho Tirkkonen. Petolintuja. Saatiin vähän isomman olosta petolintua, eli kotkissa ollaan. Tästä oli veikattu pikkukotkaa ja Iberian keisarikotkaa. Tämä oli aika hyvin tunnettu, eli siinä on tommoinen ehkä keskisuuren kokoinen petolintu, jolla on aika maltilliset nuo harittajat muun muassa. Joo, sieltä erottuu jotain vaaleaa tuommoista luukkua käsisiivetyvällä, ja sitten nuo peitinhöyhenet isot muodostavat mustan juovan tuohon siiven keskelle. Ja muuten tuommoinen rusehtava tummaruskea alapuoli. Nämä ovat kaikki tuomman muodon pikkukotkan tuntomerkkejä. Keisarikotkat olivat huomattavasti robustempia ja pitkäsormisempia. Ne olisivat itsensä näköisiä. Tämä on tosiaan pikkukotka on tämmöinen kompakti. Iberian keisarikotkakin on kuitenkin iso romisko. Se on reilun kokoinen kotka. Joo, se oli yksi kisan parhaiten tunnetuista kuvista myös.
Lokkeihin päästään. VP:llä on tavattu 4 lajia tummaselkäisiä lokkeja. Selkälokki, merilokki, etelän selkälokki ja ohoton lokki. Ja kaikki 4 saivat ääniä tästä kuvasta. Tää sen sijaan taas oli sieltä vaikeimmasta päästä kisan kuvia. Selkälokin voi oikeastaan pudottaa pois jo tuon hyvin leveän siiven valkoisen takareunan perusteella. Etelän selkälokilla on yleensä tyypillisesti niin mustempi selkä lähempänä kotoista selkälokkia ja vähemmän valkea tuolla siiven kärjessä. Ja merilokilla taas olisi enemmän valkea tuolla uloimmissa käsisulissa. Eli tässä näkyy ulemmassa käsisulassa valkea tuommoinen täplä ja sitten onko siellä ulkoa laskien 4. ja 5. käsisulassa tuommoinen valkea kärkitäplä, sen jälkeen musta täplä ja sen jälkeen valkeat tuommoiset helmikuviot, jotka ovat siis tuon Ohotan lokin parhaita tuntomerkkejä. Ohotan lokki, Suomessakin parin kertaan nähty. Hankalaksi ovat menneet tummaselkäiset lokitkin, ei niistäkään he enää pysty helpolla heittämään. Jatketaan kiiltolehtipajulla. Meillä on taas kertun näköinen hysy istumassa oksalla. Tästä on veikattu rautiaista, kirjokerttua ja hernekerttua. Ja taisi olla yksi mustakurkkukerttukin. Taisi muuten olla mustakurkkukerttu, kyllä. Joo, no näistä ainakin rautiaisen ja kirjokertun voi saman tien pudottaa pois kuviottoman valkoisten pyrstön alapedioiden perusteella. Jäljelle jääneistä lajeista vain toisella on tuommoiset tummat jalat. Kyseessä on ihan hernekerttu. Se on vähän vaikeassa asennossa, voi olla vaikea hahmottaa kokoa. Se on perinteinen kisakuva. Saadaan tavallinen lintu hankalaa asentoon, niin siitä saadaankin melkoisen hyvä kuva tällaiseen kisaan. Joo, ja mustakurkkukertulla olisi myös tuommoisia selviä valkoisia reunoja tertialessa ja isossa peitinoihdissa. Palattiin kahlaaja-osastolle. Hyvin pitkäjalkaisen oloinen kahlaaja, jonka selkä näyttää hiekanruskealta ja jotain vaaleita näkyy sieltä naaman tienoilla. Tästä oli veikattu kaspian tylliä ja arohyyppää. Tämä oli ihan hyvin tunnettu. Arohyppä voi tosiaan tulla mieleen tuosta valkoista silmäkulmajuovasta ja muuten yleisväristä, mutta sillä olisi muun muassa mustat jalat sekä tummaa tuolla päänseudulla. Eli kyllä tässä on kaspian tylli koiras kuvassa. Komea kaspian tylli. Jatketaan tällaisella kuvalla, mikä vaatii vähän hahmottamiskykyä. Valtamerellä, jos näkee meressä jotain mustaa ja valkoista, niin se voi olla miekkavalas, mutta tässä ei näy evää. Tämä ei voi olla miekkavalas, mutta jotain mustaa ja valkoista siellä näkyy. Ne, jotka tän oli tunnistaneet, ne olivat tunnistaneet kaikki oikein. Kyllä tuossa taidettiin kisan alussa mainita, että kaikki kuvat ovat linnuista, eli ei tarvinnut sen nisäkkäitä miettiä. Tuolla on vedessä kelluva mustaselkäinen juttu, jolla on jotain valkoista tuolla siiven tai kyljen alueella, niin kyllähän se ajatukset vie tuonne Riskilään. Ja tässä ei mitään kompaa ollut, eli Riskilähän se siinä aaltojen takana on. Palataan pieniin ja viiruisiin pikkulintuihin. Tässä jotain hemmetin halofyyttikasvillisuutta, josta ei suomalainen ota selvää, sitä ei retkeilykasviosta löydy. Ja tästä onkin veikattu monenlaista. Metsäkirvistä, kanariankirvistä, tuhkakirvistä, punavarpusta, lyhytvarvaskiurua ja pikkukiurua. Viiruinen kuvioitu ja harmaanruskea pikkulintu, jolla tuommoiset oranssistavat koivet. Taas kerran kannattaa katsoa tuota siiven projektiota, joka tällä linjalla on olematon. Ja se vie meidät taas kerran kirvisiin. Lyhytvarvaskiuru olisi varmaan vähän lämpimämmän ruskea, tai ei noin harmaa, ja selvemmin viiruinen päältä sekä päälaelta. Jotain tuollaista viirutuksen kaltaista on näkyvinä kupeilla, mutta luulisi metsäkirvisellä semmoista olevan selvemmin. Myöskään linnun harmaus ei siihen oikein istu. Ja sama juttu oikeastaan tuhkakirvisen kohdalla ainakin kupeiden osalta, että siellä varmaan näkyisi enemmän jotain kuviota ja jalat olisivat yleensä tummemmat. Nummikirvinenkin tästä voi tulla mieleen, mutta tämä on tämmöinen kulunut, ei selvästikään nuori lintu ja kuitenkin jotain viirutusta on tuolla selkäpuolella. Ja lisäksi tuo nummikirvisellä ei myöskään kupeella olisi tuotakaan vähän kuviointia. Tämmöinen harmaa viiruinen kirvinen on tietenkin kanarian kirvinen, mihin tuo kasvillisuuskin voi ehkä asiaan perehtyneille viitata. Kanarian kirvinenhän se. Paluu kahlaajiin. Tässä on kahlaaja, jossa näkyy jotain punaista ja päänsä inhottavasti tunkenut veden alle, että siitä ei nokasta ja päästä ei mitään iloa saa. Mutta tästä on veikattu punaisia kahlaajia, kuten isosirriä, kuovisirriä,
vuorisirriä ja isovesipääskyä. Joo, vuorisirilläkin jotain tuommoisia oranssistavia höyheniä yläpuolella, mutta ei se ikinä olisi noin kauttaaltaan tuommoinen punaruskea. Isovesipääskyllä taas tuo punainen väri keskittyy vatsapuolelle. Ei sellaistaan olisi oikein tuon värinen. Isosirri taas olisi ehkä hieman vaaleamman tiilenpunainen, jos näin voi sanoa. Ja lisäksi nuo tuommoiset ankkurikuvioidut selkäpuolen höyhenet sopivat pitkän ulottuman ohella parhaiten kuovisirriin. Lintu on tosiaan aika pitkulaisen oloinen. Se sopii oikein hyvin kuovisirrille. Tiirat on myös perinteistä määrityskisojen vakiokamaa. Tästäkin saatiin kaikkia 3 klidoniaslajia. Tästä saatiin mustatiiraa, valkosiipitiiraa ja valkoposkitiiraa. Kaikkia veikkauksia. Klidoniaksiin ovat kaikki päätyneet aivan oikein. Linnulla näkyy hento ja pitkä nokka ja jotain mustaa täplitystä tuolla selkäpuolella, joka ei oikein ehkä valkoposkitiiraan sovi. Mustatiiralla voisi tämän pukuisella linnulla ehkä erottua jotain tuommoista kaulan sivulaikkua, mitä tällä ei kuitenkaan ole. Lisäksi mustatiiralla, kuten myös valkoposkitiiralla, on yleensä harmaa tuo yläperä, eikä valkea, kuten kuvan valkosiipitiiralla. Ja tässä on siis talvipuusta juhlapukuun sulkiva yksilö. Vaikeita ovat tiirat, mutta kyllä oikeitakin vastauksia tästä saatiin. Palataan pieniin ja ruskeisiin ja juovikkaisiin lintuihin. Tässä oli selkeästi sirkku kyseessä ja tästä onkin saatu kallio, vuori, kivikko, pelto ja ruostekurkkusirkkua. Mainitusta linnusta kallio, vuori ja kivikkosirkulla ei tyypillisesti ole tuommoista sirkkupykälää tertialessa, jotka tosin tällä kuvan yksilöllä ovat ehkä tavanomaista pienemmät tai epäselvemmät. Mutta tämmöinen punertava alapuolinen, selkäpuolelta rusehtava viiruinen ja sitten tuommoinen aika kylmä harmaa päinen sirkku, jolla on sirkkupykälät sekä aika selvästi viiruinen selkä toisin kuin kivikkosirkulla on tietenkin ruostekurkkusirkku. Ruostekurkkusirkku ja kyllä siihenkin oikeita vastauksia saatiin. En tunne tuota kasvia, millä se istuu, mutta epäilemättä siitäkin joku kasvitieteilijä olisi pystynyt vinkin saamaan lajista. Sitten ollaan ihan kotoisan sorbuksen eli pihlajan ääressä. Pihlajassa näyttää istuvan rusehtava lintu. Vähän hankalaa sanoa, onko iso vai pieni, mutta ehkä kuitenkin ennemmin pieni lintu. Oli veikattu kirjokerttua, harmaa sieppua ja kulorastasta. Tuommoinen harmahtava selkäpuolinen, valkea vatsainen, aika pitkulainen lintu on kyseessä ja silläkin tuo lehti peittää ikävästi siipeä, mutta sieltä lehden takaa pilkottaa hieman tuommoista ulottumaa, eli voisi hyvin olla aika pitkäsiipinen. Kulorastalla voisi kuvitella näkyvän alapuolen täplitystä. Ja jos lehden kokoon vertaa, niin kyllähän tämä on selvästi pienempi lintu kuin kulorastas. Joo, juuri näin. Ja sitten tuommoinen kuvioton tasavärinen pyrstö ei oikein ainakaan kirjakerttuun istu. Ja nuo tuommoiset vaaleat reunat kauttaaltaan peitiääänissä ja kyynärsulissa sopivat hyvin juuri harmaa siepuleen. On kuitenkin suurin osa vastaajista taisi päätyä. Oli kohtuullisen hyvin tunnettu kuva. Vielä kerran kahlaajiin. Pitkänokkainen, päänkuvioltaan aika räikeän näköinen kahlaaja. Jalkojen pituudesta on hankala sanoa, mutta ehkä nekin ovat kohtuullisen pitkät. Tästä oli veikattu pitkäkoipisirriä, rämekurppelua ja mustaviklua. Tämäkin oli aika hyvin tunnettu, vaikka kyllä siinä pari noita rarikahlaajaveikkauksia saatiin. Jalat ovat ainakin tuommoiset punertavat, kun ne pitkäkoipisirrillä sekä kurppelalla olisivat kellertävät tai vihertävät. Nokka on tuommoinen hyvin pitkä ja hyvin ohut. Ja lisäksi silmäkulma juova ei näytä kovinkaan selvältä tai jatkuvan tuonne silmän taakse. Ja sitten tuommoista jotain mustaa epäsäännöllistä täplitystä alapuolella, niin kyllä siinä on tuommoinen talvi- tai vaihtopukuinen mustaviklo kyseessä. Mustaviklo sieltä paljastui. Petolintu lentämässä poispäin. Selvästi tämä vatsa ja siiven kärki ovat vieneet akkipiter-osastoon näihin lintuhaukkoihin. Ja tästä onkin veikattu kanahaukkaa, varpushaukkaa ja arovarpushaukkaa. Akkipitereihin ovat kaikki päässeet, jotka jotain ovat veikanneet aivan oikein. Mutta ruvetaan katsomaan tuota siiven kärkeä, niin sieltä erottuu vain 4 sormea, joka on oikeastaan kaikille noille veikatuille sekä kotimaisille
ja varpushaukalle että tuolle arovarpushaukalle vierasta. Niillä on yleensä 5 tai 6 tuommoista harittajaa. Eli tuommoinen kapea siivenkärki, 4 sormea ja punertava ruskea poikkiviirutus vatsassa. Poikkijuovitus sopii parhaiten sirovarpushaukalle. Ja tämä oli kyllä aika paha kuva, ilmeisesti ehkä liian paha, sillä kukaan ei saanut tätä oikein. Pahoittelen. Eli kisan toinen kuva, josta ei tullut yhtään oikeaa vastausta. Mutta sirovarpushaukka siis kyseessä. Oppia ikä kaikki. Joo, tuommoinen naaraslintu, niin sillä ei ole sitä tuommoista mustaa siivenkärkeä. Vielä toinen tummaselkäinen lokki. Eli palataan taas näihin merilokki, selkälokki, etelän selkälokki, ohotanlokki-osastoon. Ja tästä itse asiassa on veikattu vain merilokkia ja selkälokkia. Äkkiseltään, kun katsoo siivenkärkeä, jossa on pieni valkea laikku, niin tulla selkälokki mieleen. Mutta kun huomataan, että lintu ei selvästikään ole vanha, vaan kuin tuommoinen esiaikuinen. Ja jos elän värki on tuommoinen ehkä sinertävän musta, niin kyseessä ei sitten fuskari olekaan, vaan nimenomaan merilokki, jolla juuri tuollaisella esiaikuisella linnulla on pienet valkoiset täplät siiven kärjessä, kun taas esiaikuisella selkälokeella ei olisi oikeastaan täpliä lainkaan. Kisan viimeinen kuva ja kisojen viimeisillä kuvillahan perinteisesti laitetaan jauhot suuhun, niin ilmeisesti tälläkin kertaa. Tästä veikattiin lyhytvarvaskiurua, tuhkakirvistä ja luotokirvistä. Joo, ja taisi olla yksi arovarpunenkin siellä. Oli arovarpunenkin joukossa, kyllä. Joo, eli tuommoinen pyrstöhän sopii hyvin kiuruille ja kirvisille, eli keskeltä ruskeat pyrstösulat, ulompana mustaa ja sitten uloin missä jotain vaaleaa. Mutta kun se vaalea ei ole tällä linnulla puhtaan valkoista, niin se pudottaa oikeastaan vaihtoehdot vain 2 lajiin, joista toinen on juuri tuo veikattu luotokirvinen, mutta kyseessä on kuitenkin kalliokirvinen, jota kukaan ei valitettavasti tuntenut. Pyrstön lisäksi muita siihen viittaavia ovat tuo yleisväri, se on hyvin tommoinen harmaa, ja lisäksi petinhöyhenten ja tertiaalien ja kyynärsulkien reunat, ei pelkästään kärjet, ne ovat kauttaaltaan tuommoiset kellanruskeat. Kokoa tästä voi olla vaikea hahmottaa, mutta näillä tuntomerkkeillä siihen similikseen päästään. Kalliokirvinen, se oli tosiaan vaikean kisan viimeinen ja vaikea kuva. Tässä oli 50 kuvaa, jotka muodostuvat Tringan tämän vuoden määrityskilpailun. Voittajia tai kunniataulukkoa ei tässä yhteydessä julkisteta, vaan se kuullaan Tringan kuukausikokouksessa. Tervetuloa kaikki määrityksestä ja linnuista kiinnostuneet sinne.